No niin, jälleen jatkamme Minecraft Survivalia ja tietenkin yö. Tietysti kamera nyt taas. Kai se tässä tuossa pysyy. Katsotaan sitten. Hetkinen. Vielä tarvitsee pikkasen tasoittaa tätä piha-aluetta, puuta pois. Menkää te lampaat nyt ja lehmät hukkaan. On mulla täällä vähän maata? Pistetään toi kuoppa täyttöön. Ja sitten ne loppuu. Niinpä niin. Vois muuten lähteä pikkasen kaivelemaan tänne maan allekin. Eiku hetkinen, mullahan on talon sisälläni tunneli. Niin olikin. Miksi minä tämän unohdin? Täällähän oli tämä minun kellarikerrokseni. Täältähän mun onkin hyvä lähteä kaivamaan. Okei, se ei ollutkaan hyvä idea. Ei ollut. Nyt, kukaan. Ei. Tuuppa mua alas. Ylös. Äkkiä. Missä se kohtaa? No niin, ja se on tuolla. Voi räkä. Mulla ei kivet riitä sinne asti. Tuossa on rautaakin. Älä sinä hämähäkkisällä yhtään tuijota. Mulla on pakko käyttää tätä puuta nyt. Mikä siinä nyt estää minun kulkuani? Ja mä tipahdin Miten mä selvisin tästä? Jos kuoppa on tossa. Tipahdin tähän. Äkkiä, ylös. Menee nyt. Vauhtia. Kiipeä kuin viimeistä päivää. Okei, ei kaiveta tosta kohtaa, ei. Mä tarvitsen ruokaakin. Se oli niin tipalla. Niin, kamera putosi. Hetki. No niin, nyt jatkamme pieniä teknisiä ongelmia kameran kanssa. Niin, mä tulin sitä ruokaa hakemaan. Hetkinen. Tässä mulla on... Pistetään nyt noita tonne. Mulla on ihan liikaa näitä lapioitakin täällä nyt. Mulla täytyy chestikin lapioista. Hetkinen, vesipuketin mä tarvitsin, jos mä johonkin luolaan menen. Niin nämä ne tikut muuten pisti. Tuossa on ainakin mun Mä en nyt halua sitä. Mä haluan tämän. Missä on mun tikut? Missä? Minne mä ne pistin? No tehdään tosta sitten uusia. Eiköhän tuo riitä vähäksi aikaa. Sitten hetkines. Hakkuu. Miakka ainakin tarvitaan. No siihen loppuu sit kivekin. Niin tietenkin. Onks musta täällä jossain lisää?
Täytyy itse asiassa tehdä sillä, että mennään luolaan vasta ensi jaksossa. Mä varmistan tosta ensin jotenkin ton reitin turvalliseksi. Oli saada sydänkohtauksen tuossa. Ehkä sittenkin vaan tyydytään kaivelemaan tässä jaksossa tämä mäki alas. Täytyy ne ensin varmistaa tuo reitti alas ja sitten vasta mennään. Hei, lammas, tänne. Juuri, sinä siellä. Kiitos niistä villoista. Sitä minä juuri tarvitsenkin. Onko täällä enää yhtään enempää lampaita missään? No ei tämä ole... Missä vaiheessa mä mukaan annoin tuon porkkana tolle? No, kiitos nyt niistä lihoista kumminkin. Siellä on lammas. Ja aurinko jos nyt rupeaa taas laskemaan, niin ei hyvä seuraa. Siellä on toinen, juokse. Juokse. Lehmä siitä samalla. Lammas. Älä nyt mene karkuun. Noin. Sitten talolle. Juokse. Miksi mä en kuullut tosta? Miksi mä kuulen vaan avatessani ton oven äänen? Tän sulkeessani. Just. No niin, ja sitten se lapio meni siinä ja mulle ei ole selkeä. Mutta jatkamme tästä ensi jakson parissa. Se on tältä erää. Moi!